kyllä lähtee. Se on ihan siellä rakkaudessa, että rakkaudessa toimii teot, ei sanota. Mutta on erittäin hyvä terveistä ja mun vanhemmat on niin aivan ihania ihmisiä. He on antanut mulle opin tähän, että kenellä kannattaa sanoa kyllä ja kenelle ei. Siksi mä sanon tässä lavalla kyllä. Koska mä saan paremmankin. Te tiedätte sen ja mä tiedän sen. Sori vaan. Pitäkää hauskaa kaarina. God bless you. Life, sex and rock and roll.